Moro vaan kaikille! Nyt mä en aio raivota mistään eikä avautua mistään, mua ei ärsytä mikään eikä mua vituta mikään. Mä aion kertoa mun yhdestä harrastuksesta, eli lonkkaroinnista ja skeittaamisesta. Okei, mun innostus syttyi tähän niinku lautailuun, tällainen yleisnimikkeen lautailuun noin niinku 4 vuotta sitten, eli mä oon 17. Mä hommasin mun ekan lonkkarin silloin mun yhden kaverin innostamana. Mä oon yhäkin mun sieluni velkaan sille kaverille, joka mut tähän lajiin tutustutti, koska mä rakastan tätä. Ja tällä videolla mä aion esitellä mun skeittilaudat ja vähän jutella niistä ja niin. Mut aloitetaan lautojen esittely. Mun ensimmäinen lauta oli lonkkari. Ja se on tässä. Tämmöinen. Ton mä ostin Offshoresta. Mitähän toi maksoi 160 mun mielestä. Laudan merkki on Lush. Ja laudan malli on Stallion. Eikä ole yhtään kaduttanut sen jälkeen, mä maksoin sitä 160. Ihan loistava lauta. Ja mä oon todella kiitollinen mun kaverille, joka on ostanut mun paskaa lautaa. Ja toi lauta on, kuten sanoinkin, ihan älyttömän hyvä. Ja ei mulla ole siitä mitään muuta sanomista. Ja, tai siis ei tää niinku mikään saman sanomista kuin ihan normaalia niinku laudan kulumista. Et mun ensi keväänä pitää vaihtaa siihen renkat ja laakerit, kun ne on ehtinyt kulumaan. Ja mitäs muuta mä voisin sanoa lonkkaroinnista? No, se, että lonkkari on niinku matkalauta. Ja esimerkiksi mä oon kulkenut mun koulumatkaa lonkkarilla. Ja mun koulumatka oli tosiaan, sen kun mä asuin vielä vanhemmilla, niin 6 kilometriä. Ja se meni lonkkarilla sitten 1,5 tuntiin. Ja oli sen tosi kevyt potkia se matka, ettei mennyt jalat yhtään hapoille. Et tässä näkee sen, että kuinka hyvä niinku pitkän matkan lauta toi lonkkari on. Ja tosiaan siis lonkkarihan ei ole siis temppulauta, että se on niinku vaan tuollaista vähän pitempää kruisailua varten oleva puunpalanen. Mulla oli vielä jotain juttua. Se, että mikä mun mielestä on parasta lonkkaroinnissa, niin siinä on, mä tykkään kaikista niitä lonkkaroinnissa niin kuin mäkien laskemisesta. Koska lonkkari on vakaa lauta, eikä se ala niin kuin huojumaan, eikä tarvitse aina pelätä, että sä sinkoudut johonkin ruusupuskaan ja lauta jatkaa matkaansa. Ja niin, se on niin hienoa tuntea se vauhti siinä. Ja mitä mulla on niin kuin tavoitteita noin lonkkaroinnin suhteen, niin mä haluaisin oppia slaidaamaan sillä. Siis mulla on ollut monta vuotta jo tavoitteena, että mä opin slaidaamaan lonkkarilla. Mut mä en ole vaan jostain syystä vielä harjoitellut sitä ja mä veikkaan, että se menee ensi kevääseen asti, että mä alan opettelemaan sitä. Koska mä veikkaan, että kesä meni jo. Mut siis nää lautailukenet, mitä vielä on, niin ne menee aika lailla mun skeittilaudan parissa. Sitten mun toisen lautaan eli mun cruiseriin, jota mä kutsun mun paskalaudaksi. Ja no eihän tää mitään ihan paskaa, mutta siis tämmönen on mun cruiseri. Paskalauta sen takia, koska mä ostan tän stadionilta ja maksoin 60. Mut ihan asiansa ajaa, että sillä on mukava cruiseilla kaupungilla ja sitä varten mä ton ostinkin, koska lonkkari oli hyvin epäkätevä, koska se on niin massiivinen ja sitä on hankala kantaa, kun se on niin jumalattoman kokonen ja se on painava. Mut niin, ihan mukava peli toi mun cruiserikin, vaikka ei olekaan mitään huippulaatua. Ja mä oon huomannut sen vaan siinä, että toi puu, mistä toi lauta on tehty, on tosi jotain pehmeitä puuta, koska se on kulunut ihan sikana tosta teilistä, kun se on sun pari kertaa maahan, siis oikeasti pari kertaa. Että tässä niin kun oikeasti huomaa sen, että mitä eroa on hyvällä ja huonolla laudalla. Nyt mun viimeisimpään lautahankintaan, eli mun skeittilautaan, mikä on ollut mulla nyt muutaman viikon. Ja se näyttää tältä. Mä tykkään tästä pohjaprintistä ihan sikana. Joo, siis mä ostin tän laudan Skate Prosta ja maksoin 105€. Laudan merkki on Antihero ja laudan malli, anteeksi mun englannin lausuminen, mutta Dead Eagle Bleed. Ja mitä mä oon nyt tällä rullailu, niin mä oon tykännyt tosi paljon. Et eihän mä täällä mitään temppuja vielä osaa, paitsi no ehkä Ollien menee siihen todella haparoiden välillä ja ei se oikeastaan se lauta ihan hirveästi pomppaa, mutta vähän se pomppaa, mutta mä oon ihan super innoissani tästä, että nyt mä oon vihdoin malttanut ostaa itsenä skeittilaudojen, mä oon ihan innoissani opettelemassa temppuja tällä. Nyt kyllä etupäässä niin kun oon harjoitellut tällä varrulla, mistä ei sitä Ollien, mutta eikä se tästä lähde. Nyt tähän loppuun mä ajattelin vielä sano muutaman vinkin,
niin kun, joka on ajatellut skeittauksen niin kun aloittamista tai lonkkaroinnin aloittamista. Ei siis mitään semmoisia vinkkejä, että näin opit skeittaan tai näin opit lonkkaroimaan, teen näin, teen noin. Vaan sillä on ihan vaan mitä niin kun liittyy niin kun skeittaamiseen ja laudan hankintaan ja sitä rataa. Okei, yksi, älä osta huonoa lautaa. Huono lauta tappaa niin kun harrastusinnostuksen, kun se ei vaan niin kun yksinkertaisesti toimi. Ja hyvä laudan saa satasella, ettei siihen tarvitse enempää niin kun satsata. Ja oikeasti se kannattaa, jos oikeasti ajattelee, että mä oikeasti haluan alkaa harrastamaan tätä. Sitten asia kaksi. Mun mielestä cruiseri ei ole hyvä ensimmäinen lauta. Siis jos sä oikeasti haluat oppia skeittämään tai lonkkaroimaan, niin cruiseri ei ole mikään hyvä niin kun sen ensiaskel näin mun omasta mielestä. Se on niin yksinkertainen, kun sillä ei oikeasti voi tehdä mitään muuta kuin rullata, niin ekaksi laudaksi, jos oikeasti haluaa alkaa harrastaa skeittaamista tai lonkkarointia, niin älä osta cruiseria, osta suolaisen lonkkari tai skeittilauta. Ja siis jos sä ostat compress-laudan ja sitä mainostetaan näin, että se on niin kuin ota paketista ja lähde rullaamaan, niin ei se ihan niin mene. Niissä ne trukit säätää sitä, että kuinka kiikkerä se lauta on, tai siis kuinka jäykkä se on, niin kannattaa, kun hommaa skeittilaudan, niin kannattaa hommata joku työkalu, millä saa niitä trukkeja niin kuin löysytettyä tai kiristettyä, miten haluaa. Niin mulla on itselläni tämmönen, tää kulkee mulla aina mukana, kun mä lähden skeittaamaan, että mä voin säätää mun lautaa tarvittaessa. Neljäs, pitää olla kärsivällinen. Itse mä meinaan unohtaa tämän. Eli kärsivällinen se, että oikeesti opis skeittaan päivässä tai viikossa tai kuukaudessa, se vie aikaa. Ja sitten toi noin, se, että pitää olla rohkea. Sen pitää oikeesti uskaltaa lähteä sen laudan kanssa liikkeelle, vaikka sä et kunnolla osaa, koska sä et muuten opi mitään. Ja oikeesti kannattaa mennä sinne skeittiparkille. Ei ne muut skeittajat siellä oikeesti naura sulle, koska ne on kans itse aloittanut joskus. Ja nekään ei ole alussa osannut niinku tehdä mitään frontside ollia tai jotain vastaavia backflippejä tai mitä vaan semmottia. Et nekin on joutunut aloittamaan, että ne on opetellut itse ensin rullaamaan, että ei ne naura, vaikka ei heti osaakaan. Sitten ihan viimeinen, eli mä haluan sanoa, no itsehän en käytä mitään suojia, olisi ihan fiksua, koska siis mun oma kyynärpää näyttää nyt täältä, minä varmaan näkyykö se, mut siis siinä on niinku parin sentin arpi, koska mä oon katsonut skeittilaudalla, et ei tosiaan ollut mitään suojia. Ja mun kyynärpää oli siinä kunnossa, että mä melkeinpä jouduin lähteä sen kanssa terveyskeskukseen, kun se turpos, mutta en lähtenyt, mutta eipä se ollut rikkikään, mutta olisi ihan hyvin voinut olla rikki. Mut siis suosittelen kyllä ostamaan kyynärsuojat, polvisuojat ja kypäräkin on ihan hyvä olla. Tässä oli tää, mitä mulla on sanottavaa mun skeittauksesta, tai siis mun skeittaamisesta, tai siis mun harrastuksesta skeittaamisesta. Anteeksi, hirveä selitys. Mut siis kertokaa toki tekin, että jos te skeittaatte, minkälaisen laudalla te skeittaatte ja miten teillä on mennyt se, kun te olette aloittanut skeittaamisen ja näin. Mä haluan kuulla, se on hirveän mielenkiintoista kuulla kaikkia, että miten kaikki on säheltänyt sillä ihan niin kuin alussa ja näin. Mut nähdään seuraavalla videolla, en tiedä koska tulee ja mitä sieltä tulee, mut niin, se näkee sitten. Mut siihen asti, moikka!